Moro taas tässä pelattais taas CS Portablea random pyssyillä. Ja mäkin kuvaan tän. Tai sitä se on Mikko Mään ja Tuput. Nyt vähän hiljaa. Sori. Oli pakko vaan. Mä lagaan. Sä lagaat. Niin. Miten? Afa. Tumpi menee toinen jalka seinän läpi. Älkää spämmikö. No. Ja miksi tää ei toimi? Mä katon siis servulta, mä tuun takas. Oi, mä sain uuden ilmaisen aseen. Kiitos Mikko. Vai onks väärin? Siinä. Ole hyvä. Tuli takas. Kiitti vaan. Suka irti. Näin päivinöin. Mulla lagasi frapsi taas. Ja mut heitettiin Justiinsa. pois servusta. Homma. Hieno homma, Mikko. Ja nytten mä koitan tulla takas. Grab yo. Älä iskin tuomasta. Ja Joo, Tuomas kuolee. Dun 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 dun. Taas sä spämmi. Hei mä katon. No niin. Mä mitään spämmi, mä en edes oo siellä servulla. No niin, mä tulin takaisin servulle. Yeah. Ai! John. Väinö on nykyään ilkeällä päällä. Vai vai. Can I spawn now? I am the counter-terrorist man. Okei. No, I'm back in action with my M48. What? Au, äkkäri. Sun tää ruumis lensi tänne takapihalle asti. Varmasti tapahtuu taas. Lola. Ja Väinö vaan spavnaa siihen. Spawn tässä on ruumi. Spuvnin. Sputnik! Au. Oi. Noob. Mitä mä vaan katsoin taakse. Sen takia mä just tapoinkin. Mä muokkaan kohta niitä aseita lisää. Mä teen automaattisesti Hankin vähän. Taas meni yksi. 3 putkea, aika hyvin. Oikeesti. Mä oon vaan täällä Ei bussin kai. Mä oon vaan täällä bussin takana ja mennään Oh Nyt yeah. mä laitan snipun takas käyttöön. Ok, älkää tappako mua. Mä oon täällä takapihalla. Paikalla. Älä tuu tänne, missä on bussi. Muutama Tai mä päivä. laitan ton Ole shotgun. hyvä. Mä laitan shotgunin. Joo. Mä... Ihan rauhassa. Älä ammu. No. Mutta kun Mitä? tekee mieli. Lag. Mä en pysty muokkaamaan näitä juttuja. No älä sit mua. Just kun mä sain ostettua aseen, niin kiitti vaan. Väinö, kato pystytkö sä? Mitä? No mulla lukee, että you cannot change the... Tai no... Tehdään browseru kohta. Oota nyt. Tai ei, älä tee mitään, jatketaan. Weapon setting. Sitten siellä on niin AV. Joo. Suka irti. Tuomas veti housut. Ja tuossa veti. Sit se tapahtui. Kiitti vaan Mikko. Siis toi on niin vieraanvaraista, että kiitos, tapoit vaan mut. Tuu tolle töykeästi sitä. Ammut päin naamaa. Oho, sori, se oli Väinö. Mä luulin, että se oli tumppaja. Mä tapoin nyt jonkun, en tiedä oliko Mikko Okei, nyt vai haulikko Väinö. on pelissä. Eiku ei oo. Laita sitten sen niin, että se on ihan hulluilla se tapee. Väinö. Joo. Mistä Tuomas tumputtaa? Au! Siellä ei kukaan muu oo. Mitä? No niin, haulikko on taas. Mä matoin vieläkään. Ei Väinö boy. Ouch. Voitko sä laittaa sen niin, että pystyy milloin tahansa ostaa aseita? No, joo, vaan. Se on siellä Guns Anytime. I just broke smoke a little bit of crap. Lag.
I'm lag. No niin, mä teen taas sen. Noniin, mut heitettiin taas. Hyvä homma. Lopetiks sä sen vai sen? En. Ok. Noniin, I'm back. Back in action. Sniputus. Autoassain. No niin. No niin, nyt on sniputettu. No niin, Snipu on mukana. Hyvä humor vien. No niin. Nyt on cool Snipu. Jonko. Miamen. Se ei oo sit ihan sarja. Okay. Mä en tykkää sarjasnipusta. Ai. Pikku Väinö. Haluatko sinä minun luoti? Joo. Sinä sai 10 panosta ja headshotti. Counter Strike. Mimmonen muuten? Saapuu 10 panosta yhdellä panoksella ja sit siinä on 100 panosta. Sniputus. What the fuck? Okei, Snippi on vain käytössä. Ja siinä se ampuu satana paljon panos. Se on monesti liaukeava. Monesti laukeava. You know what I Okay. mean. Mikä minä nyt sanon? Outs. Anteeksi. Oli vaan niin pakko tehdä toi. Pikku tiumputsaija. Chumputchaja. Väinö, missä sinä olet? Sun pyllys. Oletko vai? Oletko siitä varma? Minä olen kyllä ikkunasta. Minä murhasin itseni lasisirpalleen. Mitä sinä tiedät? Ei, Tuomas ei oo savupiirusta, mä ammuin siellä luot, ei se ois kuollut. Missä sinä olet? Au, Jusko mä en hyppää savupiippuun. Kiitti mä päin. Voihan vittu Väinö. Voi vittu. Voihan vittu Väinö. I shot like million bullets without you. Shut up. Täällä pystyy muuten ampua 1000 panosta yhdellä lippaalla. Varmaan. Kato, tää ampuu 10 panosta yhdellä. So it's multi-shot. Dra. Varmaan. Pikku Väinö kuoli. Pikku Väinö tappoi minut. Joo. Mistä tämä on? Nyt minä lagan taas. Now I must come back. Saanko minä tehdä taas jälleen? Ei mitään. Mä ammuin seinällä. Mamu! Se kuka on talossa kuolee aika vaan. Minä olen jaunas taas. Oh-oh. Mulla on niolo panosta. Eikä pitäisikö silloin huolestua? No! You must know Viori. Koska I'm in the empty room. Mä vihdoin vetoa, vaikka mä oon talossa ja sä et saa tapettua mua, sä et saa. Mä juoksin aivan koko ajan. I was taking a shit. But you interrupted me. Oh, I see where you two Thomas are. I see what you did there. Die! Oh. I hate you, Mikko Männysyysi.